No niin. Nyt kun märkä. Kiva nähdä teidät hiukan hilpeämpänä, koska te olitte, kun te tulitte, niin te olitte vähän surkeita. Koska on tapahtunut tyhmä juttu, joka koskettaa myös teitä, ja se liittyy tähän. Odon hotellikuoleman taustat. Nuori yrittäjä eksyi väärin juhliin. Tyypit veti, niiden piti vetää kokainia, vetikin heroinia. Toinen kuoli, toinen on sairaalassa. Joo. Kyllä, että näin. Ja oli teidän tuttuja. Oli joo, varsinkin se yksi toinen on tosi hyvä mun ystävä teinivuosilta. Mut se joka on elossa. Joo, no onneksi se on elossa. Mm. Että toivon kaikkea hyvää sille, että toivottavasti se paranee mahdollisimman pian. No todellakin. No mut puhutaan kivoista asioista, se on kurja juttu. Puhutaan siitä, että te olette menneet naimisiin muun muassa. Teidät vihittiin 21. marraskuuta. Ja tietysti VB-talossa. Te teitte historiaa, koska kukaan aikaisemmin ei ole mennyt VB-talossa naimisiin. Siis ihmiset, jotka ovat olleet VB-talossa vieläpä samana vuonna, joskaan te ette ollut siellä samaan aikaan. Miten teidän avioelämä on sujunut? Kulta, kerro sinä, että kerron väärin. Joo, me ollaan sovittu, niin joo, ei tosiaan. Ei kun siis ihan mielettömän ihanasti. Että mun mielestä ei pidä aina olla niin ruusuista, että sit kun on sitä huonoa, niin eli on myös hyvää. Eli te olette tapellut vai? Totta kai. Mistä tappelette? Se on sitä rakastamista, niin kuin rakastaa aidosti ja oikeasti. Se on niin kuin miten te tappelette? Tunteet menee laidasta laitaan. Heitätkö tavaroita ja rikot asioita? Näetkö nää musta sillä? Ei. Tää on kiva. Ei tosiaan. Niin olitko sinä Antti? Ei tosiaan. Törmäsit kaapioveen. Niin eikö se yllä, että sä menet tolleen? Niin, en mä tiedä. Monihan on sitä mieltä, että häät on intiimi juhla, joka kuuluu vaan lähipiirille, mutta te elätte muutenkin tosi julkista elämää, niin tämähän on tavallaan luonnollinen jatkumo. Käydään läpi nopsaa, että mitä kaikkea te olettekaan tässä ehtineet puuhata. No niin, nyt mä luen teidän CV:n. Henna on esiintynyt Iltalehden iltatyttönä 2 otteeseen. Antti kilpaili Mr. Finland-kisassa kesällä 2008. Ja samana kesänä Henna harrasti suuseksiä Keravalla ravintolassa osana Haluatko pornotähdeksi -kilpailua. Oho, syksyllä mä en kuullutkaan tuommoista. Kiva, kun sä nyt sanot, olisit sanonut ennen naimisiin menoa. Tästä ei sit mitään. Syksyllä 2008 Henna yhdistettiin julkisuudessa jalkapalloilija Mikael Forsselliin. Antti taas meni sitten taloon, BB-talon syyskuussa, ja sä menit sinne vasta marraskuussa, kun Antti oli sieltä heivattu. Ja siellä sinä kerroit harrastaneesi kimppaseksiä 2 miehen kanssa, joista toisen väitettiin olevan unelmien poikamies Antti Peltonen, joka mun mielestä muuten näytti kirvesmurhaajalta. Te olette molemmat esiintyneet myös Hymyn alaston kuvissa erikseen. Vielä. Hennalla on Hymyn maksamat rinnat. Ja pokerimiljonääri Jens Kyllönen on lyönyt kaverin kanssa vetoa 20 000 eurosta siitä aiheesta, kumpi pääsee ekana Hennan kanssa sänkyyn. Ei pääse enää. Niin, ei olisi päässytkään. Otetaan huikat, tämä menee vähän liian rajuksi tämä homma. Kesällä, viime kesänä, Hymy aikoi leikkauttaa Hennalle uuden leuan, mutta juttu riitaantui. Hänellä on vanha leuka, joka on erittäin kaunis. Syyskuussa te liityitte julkisesti kymppikerhoon, eli harrastettiin seksiä lentokoneessa. No niin, pikkupusu siihen väliin. Noin. Tämän vuoden lokakuussa Hymy julkaisi salakuvat, jossa te harrastatte seksiä parkkihallissa. Ja marraskuussa, nyt puolen vuoden seurustelun jälkeen, teidät vihittiin BB-talossa ja nyt olette lähdössä Seiskan kustantamalle häämatkalle. Siis te selkeästi haluatte olla esillä, niin mikä siinä julkisuudessa kiehtoo? Okay. Ensimmäinen korjaus tähän väliin. Siis no, kuulosti niin järkyttävältä. Noi kaikki jutut, mutta nämä on siis otsikoita ja mediaa, että me voidaan sitten varmaan vähän paremmin valaista tästä tätä, mitä niin, niiden kulissien, mitä niiden kulissien. Valaisatpa kulta. Joo, ensinnäkin toi suuseksi väite on ihan täysin perätön, että ei mennä kotiin tappelemaan. Ei, takataan miksi olet niin hyvä siinä? Niin, practice makes perfect. Niin, joo. Mutta te olette valinnut aika erottisväritteisen tavan olla esillä. Niin mistä teidän rajat menee? Vai onks niitä? En mä tiedä, mitä rajoja meillä on.
No siis... Mulla on ainakin silleen, että en mä nyt haluaisi pelkästään lähteä sille linjalle, että ei me olla mikään seksihennä ja seksiantti, että mä en todellakaan halua niitä semmosia nimikkeitä. No mutta että, niin. Että siis mun mielestä se on ok, että kun on suhteessa, niin kyllähän pariskunta saa tehdä ihan mitä huvittaa, että se on niinku ihan normaali, luonnollinen asia. Niin kuin nyt te teidän häppykarvoja netissä. Ai niin joo. Niin se on ihan ai niin, niin joo, mitä huvittaa. Siis ne myydään vasta uuden vuoden jälkeen. Sitten, kun ne on kasvanut vielä... kunnolla. Niin, siis ne on ei ne enää sit niin paljon ole kasvanut, mutta meidän pitää väriä tänne tässä ihan lähiaikoina. Millä värillä? No kun mä ei tiedetä, mä ajattelin sulta kysyä, kun se on niin, että ihan niitä tämmösiä värityksiä. Niin on. Mä ehdotan tällaista vähän neonkeltaista. Neonkeltaista. Joo. Mun on pakko kysyä sellaista juttua, koska siis mun isä ja äiti, ne olis ihan paskana, jos mä tekisin jotain tollaista. Mitä teidän vanhemmat ajattelee? No mä voin sanoa, että mun äiti on varmaan shokissa nyt. Mä sanon silleen, että katoppa varjashouta, no, että me ollaan siellä. Mutta kyllähän se nyt voi tietää. Tää on vähän väärä linja nyt tästä näin, mutta ei se mitään terkkuja äitille sinne kotiin vaan. Niin ja siis onhan sun äiti nyt varmaan nähnyt noi lehdet. Itse asiassa niinku, se on ihan toisin päin, niinku, että ei vanhempia nimenomaan kiinnosta lukea tommosia asioita, koska ne on kasvattanut sut lapsesta tähän asti, niin ei se ole sitä, miltä se näyttää niinku aina jossain lehtien kansissa. Ja tuollaisessa. Vähän itkettää. Niin ei. Älä hätäile. Niin. Miten sun äiti on sut kasvattanut? Millaiseksi tytöksi? ei, siis ihan niinku loistavasti. Se on oikeasti silleen, että mulla on ollut kova kuri, mutta mä oon vaan niin jääräpää ihminen. Ja sitten mä oon saanut aika paljon tahtoa läpi, että mä oon ollut vähän semmonen prinsessa myöskin. Niin, se nyt sitten näkyy, että vähän aina tulee tämmösiä pieniä ongelmia tai riitoja just silleen, että vaikea hyväksyä uusia asioita ja sitten... Todella vaikeeta niin kuulee, että suuseeksi. Mutta onneksi sä hymyilet. No, hei, hei, lopeta nyt. Te ootte sanonut, että käytästä... Sitä paitsi se oli mukamas naisen kanssa, mutta se ei edelleenkään pidä paikkaansa. Mun ei tarvii kysyä mitään. Te olette sanonut, että käytätte julkisuutta ja pystytte hallitsemaan sitä aika hyvin. Ihan aina se ei kuitenkaan onnistu. Esimerkiksi tämä Hennan leukajuttuhan nyt oli aika absurdi. Siitä tuli riita ja nyt te olette ihan tuoreen riidan keskellä. Niin te teitte nettiin tällaisen joulukalenterin, ja joka vielä tämän viikon alus näytti tältä. Tässä ei nyt valitettavasti sanoit luukkuja auki, koska ne luukut on suljettu, mutta siellä nyt oli sellaisia jotenkin pehmoporno. Kuvia teit. Monta päivää sieltä tuli auki? Ehkä 6, 7, 8. Eilen suljettiin mun mielestä. No te olitte sopinut tekevänne tämmösen niin kuin pikkutuhman kalenterin ja teille tuli muun muassa paketti kotiin, että joo, voitte vähän treenailla niin kuin, tai ottaa jotain harjoitella tai pousseja. Ja paketissa oli nämä. Joo. Mä tajun juuri, että mä pidän ehkä kädessä jotain sellaista, jota ei ehkä kuulu pitää kädessä. Niin kuin näin. Onks nää käytetty? Ei todellakaan. Siis toi oli ihan järkyttävä asia. Sen mä voin sanoa, että me oltiin tekemässä joulukalenteri ihan nätisti. Niitten piti olla semmosia pikkutuhmia kuvia. Meillä on ollut semmonen eroottinen linja julkisuudessa, niin kuin just äsken puhuttiin. Mutta toi ei oo niinku se tarkoitus. Eli oltiin menossa kuvauksiin, piti tulla kuvausrekvisiittaa. Ja tää oli osa sitä kuvausrekvisiittaa, mistä ei todellakaan ollut kysymys. Sovittu, että tuli yhtäkkiä paketti kotiin. Ja kiva, oli, tossa. Nää Lilla tulee sitten kuviin mukaan. Joo, Antille tuli puhelu, että no, et mä oon tässä kotiovella teillä, että täällä on tää dildo-lähetys. Ja hetken silleen, että hetkinen, että anteeksi, mikä lähetys? No nyt tää kalenterihan on siis kokonaan suljettu ja siellä vaan niinku mustaa ja siellä on sellainen teksti, että Henna ja Antti ovat syyllistyneet sopimusrikkomukseen ja asia on siirretty lakimiehille. Mitä tässä tapahtuu? Mikä ei pidä paikkaansa yhtään, että sopimusrikkomus on tullut toiselta osapuolelta ja paljon aiemmin. No, siellä myös lukee, että tämä Mediahau, joka teki tätä kalenteria, he omistaa nyt oikeudet näihin teidän kuviin. No se kyllä pitää nyt vähän, että te olette kans jossain niin kuin ihme kinkkumarketin mainoksessa kinkkuinenne. No, säädyllisissä rajoissa, kun ei niin kuin mene kunnianloukkauksen yli, niin sen kuin ei siinä mitään. Että no,
No mutta tiedätte mitä niin. Se kuvissa on. Onko se mitään tosi pahaa? Ei joo. Paitsi yksi hamsteri on, oli tossa. Se on sitä samaa. Se on sitä samaa ja mitä se hamsteri että... teki siellä? Mä en tiedä mitä se hamsteri. Kerro vaan kulta. Siis ei, toi oli niinku ihan, ei ollut mitään tuommoista tarkoitusta tuolla joulukalenterilla. Että oli tarkoitus viihdyttää ihmisiä, oli ihan niinku hauskoja kuvia ja vähän pikkutuhmia jouluaiheisia ja näin. Sit sä lätkäytetään jollekin pornosivustolle, niin se ei ollut se niinku idea. Että siinä menee just se niinku raja, että kyllä niinku on kaikenlaisia juttuja, mitä tulee julkisuudessa ja mitä me itse tietoisesti vaikka tehdään, mennään alaston kuviin, näin poispäin, mutta niinku sit ilman suostumusta ei ihminen voi lähteä sille linjalle niinku meidän puolesta. Et se on sit meidän päätös. Siitä oli puhetta, niin kuin sanotaan, että siitä oli puhetta, tämä taho ehdotti meille, että kiinnostaisiko teitä alaston Suomen yhteistyö, että teille tulisi 400 000 asiakasta sinne. Mä kysyin Hennalta, että kiinnostaisiko. Henna sanoi saman tien, ei. Alaston Suome. Me sanottiin, ei. Sitä, niin kuin nyt se käyttää hyväkseen sitä pohjaa, että sitä ei ole missään nauhoitettu. Muuten me ollaan käyty suurin osa keskusteluista sähköpostilla ja Facebookin kautta. Mm. Alaston Suomi on siis tämmöinen hämmentävä nettisivusto, mihin niin kuin tavalliset ihmiset voi myös lähettää itsestään kaikkia niin kuin sellaisia lähikuvia, esimerkiksi häpyalueestaan. Jos niin kuin haluatte tietää, menkää vaan katsomaan, niin saa ihan helkkaristi lisää katsojia. Hei, jutellaan kohta lisää, mutta katsotaan tähän väliin naisen kanssa animaatio, joka liittyy ei nyt mihinkään teidän duuneihin, vaan teihin ja rakkauteen ja mustasukkaisuuteen. Nainen saa eri tilanteissa miehiltä sopimattomia ehdotuksia. Niiden perusteella nainen päättelee, että myös hänen oma miehensä on valmis seksiin lähes kenen tahansa naisen kanssa. Tämä on totta. Asian voi todentaa yksinkertaisella kokeella. Jos mies kävelee kesäisellä kadulla ja laskee vastaan tulevista naisista ne, joiden kanssa hän olisi heti valmis harrastamaan seksiä, näitä on noin 25% vastaan tulevista naisista. Jos taas nainen tekee saman kokeen, hän päätyy siihen, että muutama mies oli jännän näköinen tyyppi, yksi oli tosi hyvän näköinen ja yhdellä oli ihana paita. Naisen ei tarvitse huolestua, vaikka kokeen tulos on pahaenteinen. Osoittaahan koe toisaalta, että kukaan miestä vastaan kävelleistä naisista ei olisi valmis seksiin miehen kanssa. Ja kukaan tuskin piti miestä edes jännännäköisenä tyyppinä. Kuulostiko toi tutulta? Oletteko mustasukkaisia toisistanne? No sillä tavalla joo. Että siis totta kai sitten kun on niinku, mä koen, että me ollaan tosi niinku semmoisella syvällisellä tasolla niin kuin rakkaudessa Antin kanssa. Että mitä se tarkoittaa? Siis sille, että me ollaan ensinnäkin yhdessä ihan koko ajan. Että käydään jopa vessassa yhdessä melkein. Ja ollaan mustasukkaisia navigaattorille. Mitä? Mustasukkaisia navigaattorille, että se oli ainakin se paras joo juttu. Mitä? Että kun mä vaihan navigaattorista, kun me oltiin menossa Kokkolaan, niin mä vaihan miehen äänestä naisen ääneksi. Ja. Niin Henna kysyi, miksi sä vaihan naisen ääneksi? Mikä sua siinä kiehtoo? Miksi pitää olla naisen ääni? No sit kun mä tykkään, kun niin rauhallinen, se vie mut perille, niin se rupes kitsoo sitä. Meillä hyvää tahtoa. Eikö se mies vie perille? Niin, mutta mä se mies neuvoo väärään suuntaan. Varokaa, vaihtakaa navigaattorin ääneksi nainen, että päästi perille. Voi, toi on ihanaa. Hei, me jatketaan, me pitää mennä katkolle. Me jatketaan täällä vielä Henna ja Antin kanssa lisää rakkaudesta ja ehkä kaikesta romanttisesta ja sitten jostain muustakin. Ja se voi katsoa sitten myöhemmin kanikamerasta, voi ei noin pusuttelee koko ajan, voi. No niin, tänne tulee...